No niin, oikein hyvää iltapäivää jälleen Behind the Brandin kuulijat. Tämä on nyt vuoden ensimmäinen jakso ja mielenkiinnolla odotellaan, mitä tuleman pitää, sillä meillä on vieraana Mari Rasimus ja me puhutaan mindfulnessista. Jos mindfulness ei ole konseptina tuttu, niin suosittelen katsomaan mun aikaisemman jakson, jossa puhuttiin Aleksi Litovaaran kanssa mindfulnessista isompana kokonaisuutena. Tänään me hypätään vähän syvemmälle sinne digitalistien maailmaa ja mietitään, että miten mindfulness auttaa meitä moderneja työntekijöitä. Eli kannattaa pysyä kuulolla, siihen päästään ihan juurikin tämän jälkeen. No niin, hypätään sen pidemmittä puheitta asiaan ja otetaan Behind the Brand -jakson vieras esiin. Eli Mari Rasimus, joka on digitalisti, hän on sosiaalisen median asiantuntija ja tällä hetkellä niin teet myös mindfulness-ohjaajan duuneja. Haluatko kertoa vähän, mitä kaikkea sun arki pitää sisällään? No, mä oon nyt ollut puolisen vuotta yrittäjänä ja se pitää, jokainen päivä on erilainen. Mä teen tosiaan sekä someduuneja, koulutan, ohjaan, sparraan ja myös teen sisältöjä. Mutta sitten mä teen näitä mindfulness-ohjauksia, eli käyn ihan yrityksissä ohjaamassa 8 viikon kokonaisuuksia. Sen ympärillä myös teen paljon sisältöä ja yritän vähän niin kuin tietoisuutta kasvattaa myöskin, että miksi mindfulness on hyvä juttu meille ja miksi sitä kannattaisi harjoittaa varsinkin, jos niin kuin on tällaisessa tietotyössä ja digitaalisessa työssä. Kuinka paljon tämä itse asiassa jakautuu yrittäjänä, niin onko sinulla kaksi eri yritystä, jossa toimit, vai onko se niin kuin saman yrityksen ja katon alta niin kuin myydään molemmat somepalvelut ja mindfulness-palvelut, vai miten sinä olet jakanut tämän niin kuin roolin? No, toistaiseksi saman yrityksen kautta, mutta katsotaan. Tulevaisuudessa voisi olla jotain kuvioita. Ehkä. Tässä on kaiken näköistä liikehdintää. Okei, loistavaa. Niin kuin tämmöisen sosiaalisen median työn ja niin kuin digitaalisuuden parissa toimivana, niin mistä tämä mindfulness sulle tuli? No, mä tosiaan olin tuolla mediamaailmassa, vastasin maikkarilla sosiaalisen median tekemisestä ja second screen tekemisestä, jossa oli niin kuin aina monta screenia samanaikaisesti ja vähän niin kuin 24/7 piti olla siellä niin kuin digimaailmassa ja koko ajan niin kuin hereillä ja läsnä. Ja sitten mä oikeastaan, vaikka mä tykkäsin siitä työstä, niin jossain vaiheessa niin kuin tajusin, että se ei itse asiassa tee mun hyvinvoinnille kauhean hyvää, että mä oon niin kuin aamusta iltaan niiden laitteiden ääressä. Mä jäädän nyt tuohon samaan juttuun siis vähän aikaa sitten. Mulla oli siis maailman huonoin kunto. Mä oon itse urheillut tosi pitkään ja se tarina kerrotaan ehkä joskus toista, mutta siis joo, toi on siis äärimmäisen varmasti oot törmännyt useassa tilanteessa sen, että moni huomaa ja herää siihen, että ei vitsi, että mun keho ei voi hyvin. Kyllä, ja monet muistaa pitää vielä huolta niin kuin kehosta, mutta se mielen huoltaminen, niin se unohtuu. Ja aivan. Myöskin tavallaan sitä ei edes tiedetä, että sitä pystyy huoltamaan. Me pystytään meidän keskittymiskykyä, meidän luovuutta, meidän vuorovaikutustaitoja, jopa empatiataitoja niin kuin kehittämään. Ja se on nimenomaan niin kuin mitä mindfulnessilla pystyy tekemään. Ja mäkin sitten löysin oikeastaan, olin joogaillut aikaisemmin, löysin meditaation, joka on siis tärkein mindfulness-harjoitus. Ja sitä kautta sitten aukesi ihan uusi maailma. Oikeastaan se muutos lähti kaikilla elämän osa-alueilla, että ei oikeastaan ollut mitään asiaa, mihin se ei olisi vaikuttanut myönteisellä tavalla, se säännöllinen harjoitus. Okei. Okay. Onko sulla jotain hauskoja tarinoita sille, että jostain sun omasta elämästä joku tämmöinen tarina, joka konkretisoi sitä, että mitä niin kuin mielen tämmöinen voima ja valta ja vaikutus niin kehoon ja kehon hyvinvointiin, tai mielen vaikutus kehoon, niin onko jotain hauskoja tarinoita, mitä sä voisit meille jakaa? No joo, no voisin vaikka kertoa sen, että mä olin aikaisemmin vähän tämmöinen suorittaja ja piti myös tavallaan niin kuin liikunnan osalta hirveästi juosta maratoneita ja ties mitä. Ja silti mulla oli samanaikaisesti niin kuin koko ajan niin kuin, vähän niin kuin painonhallintaongelmia. Ja oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun mä mindfulness-harjoittelun avulla aloin niin kuin ensinnäkin kuulemaan ja kuuntelemaan mun kehoa ja hyväksymään sitä, välillä juttelen keholleni silleen, että et kylläpäs vaikka vatsa on ihan mukava, vaikka aikaisemmin en tykännyt siitä, niin se oli oikeastaan se avain sitten, että et niin kun
kaiken sen suorittamisen ja hirveän treenaamisen niin kuin takana, niin kun alkoi herkistymään, niin silloin alkoi asiat sujumaan ja jopa se painonhallintakin sitten, joka ehkä naisille saattaa varsinkin olla joskus tärkeää, mutta siis moni muukin asia, tämä oli vain yksi esimerkki. Okei, eli jos mä nyt haluan laihtua, niin pitää jutella vatsalle, että oletpa sinä kaunis vatsa, että ehkä se muuttuu sitten sen ajatus huomenna. Ehkä se six-pack tulee kesäksi sillä, että jotain muutakin tarvii tehdä, mutta se on hyvä alku. Joo, eli periaatteessa niin se perustuu siihen, että hyväksytään itsemme sellaisen kuin me ollaan ja ei niin lähdetä suorittamaan liikuntaa vain sen takia, että meillä on joku sellainen tavoite, että mä haluan pudottaa nyt 5 kiloa painoa, vaan se lähtee niin sieltä, että hyväksytään ja sen jälkeen tehdään päätös, että no itse tämä voisi olla niin kuin vielä jatkoa sille hyvinvoinnille, mitä mun nyt jo on, että mä oon tyytyväinen itseeni, mutta haluan vielä ehkä parantaa jotain suorituskykyä tai mikä se niin kuin tavoite saattaakin olla, että ei sen sijaan, että lähettäisiin siltä lähtökohdasta, että yhteiskunta ei hyväksy mua, jos mä en ole jotain niin kuin mallia. Yhteiskunta tai oikeastaan, että mä itse en hyväksy mua. Se on niin kuin kaiken A ja O, että me aletaan olemaan vähän myötätuntoisempia itsellemme, niin kuin tiedostaa sitä meidän omaa sisäistä puhetta, mikä on usein tosi ankaraa. Ja se on oikeastaan se avain, mitä me pystytään olemaan myötätuntoisia sit myös muille. Mikä sitten esimerkiksi nykytyöelämässä on hirveän tärkeää, että kun tässä digitaalisessa työelämässä, niin se ei ole tosiaankaan vain teknologiaa, vaan itse asiassa empatia ja asiakaslähtöisyys, että me pystytään menemään sinne loppuasiakkaan niin kuin housuihin, on tosi tärkeää. Ja jos ei me pysty niin kuin tiedostamaan itsessämmekään asioita, niin miten me voidaan niin kuin ymmärtää tiedostaa muissa ihmisissä heidän tarpeita. Okei, loistavaa. Miten toi, niin kun, jos mä nyt oon vaikka asiakaspalvelutyössä tai mä oon someaspa hallinnoija, niin miten, niin kun, millaisia juttuja mä voin tehdä käytännössä sen niin kun kanavan taustalla, jos mä niin kun empatiaa haluan nyt? Mikä on siis hauska, tuossa oli lontoolainen firma, oliko se Lady Geeks vai mikä mahtoi olla, niin he tekivät maailman ensimmäisen empatiaindeksin, jolla mitataan niin kun yritysten suoriutumista siitä, että miten he on ottanut niin kun just asiakaspalvelussa ja niin kun, just asiakaskokemuksissa, niin he on kehittänyt tosiaan indeksi, joka mittaroi sitten niin kuin asiakastyytyväisyyttä ja tämmöistä niin kuin empatialähtöisyyttä tai asiakaslähtöisyyttä niin kuin kaikessa tekemisessä. Mm-hmm. Hauska fakta. Voin linkittää sen alle, jos olette kuulolla ja haluatte sen käydä lukemassa, niin mä laitan tuonne alapuolelle linkin. Mutta niin kuin palataan alkuperäiseen kysymykseen, eli miten empatiaa voidaan harjoittaa? Ihan tällaisilla niin kuin ensin ne mindfulness-harjoitukset, jossa opit tiedostaa, mitä sun kehossa tapahtuu, ja sitten tämmöiset niin kuin itsemyötätuntoharjoitukset. Okay. Eli niin kuin tietoisesti me lähetämme itsellemme myötätuntoa. Mm. Ja sitten pikkuhiljaa, niin kun me tiedostetaan esimerkiksi meidän omia tunteita, niin me ehkä opitaan ymmärtää, että me ollaan loppujen lopuksi kaikki vähän niin kuin samassa veneessä, että vaikka siellä olisi se kiukkunen asiakas tai kuka tahansa, niin kuin huonoja päiviä on kaikilla. Sitten me ehkä osataan suhtautuakin vähän eri tavalla asiakkaisiin. Eli tässä on ehkä, jos nostetaan niin kuin sometekemisestä, niin ainakin esimerkkejä tulee mulle mieleen just siitä, että niin kuin asiakaspalvelu on lähtenyt itse asiassa haastamaan sitä vihasta asiakasta sanomaan, että hei, sä oot väärässä. Niin tämä ehkä korostuu just siinä, että me voidaan ottaa ne asiakkaan kiukun purskaukset siinä, että nämä on vaan, niin kuin ymmärretään se, että nämä on ajatuksia, hän on niin kuin tilassa, missä hän on, että tämä on niin kuin henkilökohtaista mulle, ja sen jälkeen lähtee purkamaan siitä, että mikä on aiheuttanut tänne, ja pikkuhiljaa niin kuin viedään sitä positiivisempaa suuntaan, sitä keskustelua, ja palkitaan palautteesta, ja tämä kaikki lähtee lähinnä siitä niin kuin itseymmärryksestä ja empatiasta. Kyllä semmoiseen niin kuin reaktiivisuuden vähenemisestä, että niin kuin mindfulnessin avulla me saadaan tietyllä tapaa vähän lisää tilaa sen ärsykkeen ja reaktion väliin, ettei me niin kuin heti niin kuin sanotaan jotain harkitsematonta, niin kuin on se töissä tai niin kuin meidän kotioloissa. Saattaa olla niin kuin kotionnellisuuteenkin paljon vaikutuksia siinä, että oikeasti pystytään vaikka hengittää hetki ja katsoa, että mitä tässä nyt niin kuin oikeasti tapahtuu ja sitten vasta reagoida. Okei. Mä haluaisin nyt kuulijoille, kaikille teille niin kuin näyttää, onko sulle ok, jos me tehdään muutama harjoite, ihan vaikka pari minuutin harjoitus, että mitä me voidaan niin kuin tehdä, että mä oon nyt toimistolla, tehdään tämmöinen skenaario, mä olen someaspailija, mä oon toimistolla, teen pitkää päivää, on stressiä, on paljon niin kuin negatiivista omassa päivässä, mulle tulee tiukka twiitti, jossa haukutaan yritystä ja haukutaan, kuinka huonosti someaspa on hoitanut tilanteen. Näytä mulle,
käytännössä, miten mä voisin tehdä muutaman minuutin harjoitteen, jotta mun energia ja tämmönen niin kuin ehkä empatia nostetaan pintaan ja luovuus ja tämmönen niin kuin positiivisuus takaisin. Mutta siitä me pistetään penkkejä vähän järjestykseen, niin annetaan teille lisäarvoa. Siihen palataan kohta. Ja me järjestellään vähän juttuja ja sä näytät meille esimerkiksi. Yes. Hyvä. No niin, tervetuloa takaisin. Me ollaan nyt järjestäydytty tässä Marin kanssa ja Mari ottaa nyt itse asiassa juontovuoron ja hän näyttää meille muutaman kikan, miten mindfulnessia voi omassa päivässään harjoittaa. Toivottavasti saatte konkreettisesti irti, mutta tosiaan sen pidemmittä puhetta, niin on hyvä Mari. Kiitos. Tehdään tämmöinen lyhyt meditaatioharjoitus. Eli ota semmoinen mukava asento siinä tuolilla, missä istut, niin että selkä on suunnilleen suorassa, mutta on kuitenkin semmoinen rento ja mukava fiilis. Ja sit voit vähitellen laittaa silmiä kiinni. Ja lähteä vähän niin kuin skannaamaan sun kehoa päästä varpaisiin. Tunnustella, voitko tuntea jotain fyysisiä tuntemuksia. Voitko tuntea kehossa ehkä jotain tunteita? Onko mieli tällä hetkellä levollinen vai onko se rauhaton? Ja kun havainnoit omaa kehoasi ja mieltäsi, niin mitä ikinä siellä havaitset tai laitat merkille, niin ota se vastaan uteliaan hyväksyvästi. Mitä ikinä siellä on, niin se on ok juuri sellaisena kuin se on just nyt. Sen jälkeen kiinnitä huomio hengitykseen. Voit tuntea, miten rintakehä nousee ja laskee hengityksen mukana. Tai miten ilma kulkee sieraimista sisään ja ulos. Kiinnitä kaikki huomiosi hengitykseen. Ja jos mieli meinaa karata jonnekin hengityksen ulkopuolelle, niin tuo se lempeästi takaisin. Sen jälkeen voit lähettää itsellesi muutamia mukavia, tsemppaavia harjoituksia tai ajatuksia. Jos on kiireinen päivä tai hetki, niin siitä huolimatta voit sanoa itsellesi, että hyvin menee. Ja mitä ikinä tulee vastaan, niin varmasti selviän siitä. Sen jälkeen voit vielä kiinnittää huomion ympäristöösi, silmät kiinni, vähän kuunnella ääniä. Aistia sitä tilaa, missä olet. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa alkaa liikuttelemaan sormia ja varpaita ja availemaan silmiä omaan tahtiin. Kiitos meditaatiosta. Joonas selvästi tykkäsi niin paljon, että hän jäi tuohon vielä meditoimaan. Jätetään hänet siihen ja hänet näette sitten seuraavassa jaksossa. Ja itse sanon kaikille moi.